Sitten mä vedän tästä sormella pikkuhiljaa sun nenän.
sieraimen puolelle, oikealle puolelle molemmat nenän harjanteet silotan tällä sormella näin. Sitten mä käyn läpi sun kauniit kulmakarvat tätä nenän suunnasta kohti oimoa.
pisteistä, mitä ihmisellä on, niin molemmilla peukaloilla aloitetaan tästä otsasta, nenän yläosasta, painan sulle muutama kerran siitä, nukkua.
Just